vau, vau, vau. No, mitä se tasa-arvo tarkoitti? Ei toinen ole toista parempi. Sä itse olet oman elämäsi sankari. Meit on niin monenmoisia, eri värisiä ja kokoisia, mutta kaikki on tasa-arvoisia. Wow, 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 samanarvoisia. Wow, wow, wow. Tytöt on ihan parhaita. Parhaita. Pojatkin on ihan parhaita. Parhaita. Ja kaikki siltä väliltäkin on parhaita. Kun kaikki on parhaita, ei kukaan ole toista parempi. Koska kaikki on tasa-arvoisia. Wow, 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 samanarvoisia. Wow, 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 wow. Tytötkin voi leikkiä autoilla. Autoilla. Pojatkin voi käyttää hameita. Hameita. Sä voit tykätä kuule ihan mistä vaan. Ei siihen tarvi tulla kenenkään arvostelemaan. Koska kaikki